Iltaa! Täällä on tietenkin mieskuoroharmonia ja minä olen Harmoniahattu. Ja minä olen Jussi Suurharmonia. Ja tosiaan ilta on ja hämärää ja pimeäätä ja Erittäin hämärää, pimeää. synkkää ja synkkä ilma ja pilvet peittävät taivaan ja peittävät taivaan ja Jumalan valon. ja korpit uhkaavat meitä. Syövät meidät elävältä. Ja tänään nyt oli sellainen fiilis meillä, että politiikka on ihan... Politiikka! Siis, Suomen poliittinen tilanne oli aivan rapakunnossa. aivan ahterista! Ja mieskuoroharmonia tarttuu tilanteesta toimeen. Tietenkin kunnioitamme Juha Vainiota ja Kyllä. siksi päätimme... Päätimme yhdistää kaksi mieskuoroharmonian rakasta asiaa, politiikka ja Juha Vainio. Nimenomaan, otimme vanhan hitin, vanha salakuljettaja Laitinen. Hitti, jota soitettiin aina vanhoissa Kotkan merikuppiloissa. Voi jossa- silloin 40-luvulla, Kyllä. muistatko vielä kun silloin siellä... Totta kai, Voi herra, josta istuttiin siinä merenrantapöydässä ja Kyllä. lokit pasko meidän Oi, niskaan. kyllä, juuri näin, ja kalastimme vanhoja kunnon kiiskiä altasta. Kyllä ne oli hyviä, kun ne paisto voissa. Ja... No, mutta nyt ei kyllä lähdetä tästä ihan sivuraiteelle, että... Ei tosiaan, Nyt eli vakavoitukaamme tähän Matti Vanhasen aiheeseen. Eli, Kyllä. Elikkäs tämä seuraava pieni värssy tästä, minkä mieskuoro tästä heittelee, niin tämä kertoo Matista ja kumppaneista ja heidän polttavasta ongelmasta. Vai oliko se kumppareista? Kumppareista taisi olla. Kuulemisiin.